Evet, onu bilebiliriz. No niin, kuuleeko kaikki? Aina tämä sama kysymys, ollaan Teamsin päässä. Ilmeisesti kuuluu. Kuuluu. Hyvä. Eli tosiaan hyvää iltapäivää kaikille. Ja tervetuloa mukaan tähän Ammattiopisto Lappiaan koulutussafaarille, tämmöiselle virtuaalisille koulutussafaarille. Koulutussafaarilla saat tosiaan ajankohtaista tietoa Lappian aloista. Eri, millä lailla meillä opiskellaan ja työllistymismahdollisuuksista. Lopuksi voit tietenkin vielä kysyä tai panna chattiin kysymyksiä näille meidän esittelijöille. Minä tosiaan Meerilinna, olen tämmöisestä hankkeesta kuin Kemi-Tornion äkillisen rakennemuutoksen hankkeesta, eli RMistä puhutaan. Ja sitten näitä koulutussafareita on ollut toteuttamassa myös kaksi muuta hanketta, eli JOOK, jatkuvan oppimisen ja osaamisen hanke. Ja sitten Silta siirtyvät maahanmuuttajille urapolulla hanke. Eli kolmen hankkeen yhteistyöllä tehdään tätä. Ja tietenkin meidän kouluttajat on vahvasti mukana tässä. Tänä päivänä meillä on kaksi alaa. Ja ensimmäisenä ala-esittelyssä meillä on tieto- ja viestintätekniikan ala. Ja Jonne Miettunen on täällä valmiina minun kanssa. Ja alaesittely kestää noin 20 minuuttia, jonka jälkeen on 10 minuuttia sitten mahdollisuus tehdä niitä kysymyksiä vielä. Eli odotamatta Jonne esittelee ja voitte sinne viestikenttään laittaa kyllä niitä kysymyksiä ennenkin. Ja tämän jälkeen tosiaan sitten meillä on mediala, eli vierellä Jorma jatkaa sitten, että noin tunteroinen meillä menee tässä. Mutta pikemmittä puhetta, tervetuloa ja Jonne ottaa kopin tästä. No niin, Jonne Miettunen, tieto- ja viestintätekniikan osaamisalaa vastaava. Etsitään oikea PowerPointti. Tässä jaetaan. Näkyykö tämä nyt teille jo tässä? Jo vain näkyy. Okei. Siellä on Satu Herra vielä video päällä, mutta se on peitetty. Näkee se vielä vähän isomman tilan tuolta, mutta ei se nyt mitään väliä ole. Eli tieto- ja viestintätekniikan perustutkinto. Meillä täällä Ammattiopisto Lappiassa toteutetaan nyt kahta tutkintonimikettä, eli IT-tukihenkilö ja tietoverkkoasentaja. Molemmissa aloitusryhmät on nyt Kemissä, mutta mikään ei estä tietenkin muissakin kaupungeista osallistumasta. Meillä on kohtuullisen iso osa opinnoista etänä. Vähän vielä elää tämä tilanne. Tämä on nyt kaksi vuotta. Vuonna 2020 alkoi tämä meidän uusi tutkinnon peruste. Ja sen takia tässä on vielä vähän sellaisia keskeräisyyksiä. Ei ole vielä ehtinyt valmistua kukaan. Ei ole vielä jotakin tutkinnon osia vähän niin kuin toteuttamatta. Mutta tosiaan nämä tutkinnon osat, mitä meillä toteutetaan, on IT-tukihenkilö ja tietoverkkoasentaja. Aiemmin meillä oli tieto- ja viestintätekniikan tutkintoja, ICT-asentaja ja datanomitutkinto. Ja nämä on nyt pikkusen muuttunut, aika paljonkin muuttunut sisälle tutkinnossa ja tutkinnon osien nimet ja muut. Ja tuossa on mainittu myös kolme muuta tutkintonimikettä, mitä tähän perustutkintoon kuuluu, mitä ei meillä toistaiseksi toteuteta. Eli hyvinvointiteknologia-asentaja, ohjelmistokehittäjä ja elektroniikka-asentaja. Ja hyvinvointiteknologia-asentaja, se saattaa hyvinkin tulla jossakin vaiheessa ajankohtaiseksi meille, että katsomme sitä erityisen tarkasti tällä hetkellä. Ja kuten muissakin perustutkinnoissa, 35 osaamispistettä on yhteisiä tutkinnon osia, ja sitten on tällainen tieto- ja viestintätekniikan perustehtävä, että 25 osaamispistettä tutkinnon osa, joka on yhteinen näille kaikille, eli noille meidän molemmille tutkintonimikkeille, että sillä aloitetaan nämä tutkinnot. Eli sitä ei tarvitse ihan heti edes tehdä päätöstä, että kumpaan noista aikoo suuntautua. Mä itse olen opettanut
tässä IT-tukihenkilöpuolella ja on enemmän tästä osaan vastata kysymyksiin. Toki osaan vastata myös tietoverkkopuolen asioihin, mutta enemmän tästä IT-tukihenkilöpuolesta. Ja me on tiivistetty tämmöisen esitteeseen näin tämä IT-tukihenkilö. Eli IT-tukihenkilö osaa toimia työasemien, verkko- ja lisälaitteiden sekä toimialueiden muodostamassa tieto- ja viestintäteknisessä ympäristössä. Tutkinnon suorittanut IT-tukihenkilö toimii osana tietohallintoa sekä auttaa käyttäjiä erilaisissa teknisissä ongelmissa asiakkaan tiloissa tai etäyhteyden välityksellä. IT-tukihenkilö osaa myös tuottaa verkkoon erilaisia tuotteita, kuten vaikkapa verkkosivuja tai pelejä. Ja tuossa lukee sitten nämä tutkinnon osat, teknisessä tukipalvelussa toimiminen, kyberturvallisuuden ylläpitäminen, ohjelmiston toteuttaminen ohjelmistokomponenttikirjastolla ja verkkopalvelun tekninen toteuttaminen. Jos nuo kääntää semmoiselle selkokielelle, niin ensimmäisessä tutkinnon osassa ollaan nimenomaan tämmöisessä IT-tukihommissa, jossa ratkotaan ongelmia ja kirjataan, dokumentoidaan sitä. Kyberturvallisuus liittyy kaikkeen tietoturvaan sen ylläpitämisessä ja kehittämisessä siihen. Ja ohjelmiston toteuttaminen ohjelmistokomponenttikirjastolla tarkoittaa ohjelmointia, jos se lyhyemmin sanotaan. Mutta siellä on tuommoista opetushallitukselta tullut tuommoista kapulakieltä meille aika paljon. Verkkopalvelun tekninen toteuttaminen voi tarkoittaa esimerkiksi vain nettisivuja, verkkokauppaa ja näin tällaista, mutta se voi olla monta muutakin asiaa. Meillä on niin laajalle levinnyt tämä ala, että nämä voi tarkoittaa aika monennäköisiä juttuja, mutta niin kuin käytännössä riippuu vähän tilanteesta, työpaikoista ja muista, mitä tehdään, mutta kyllä tuosta varmaan jonkin verran pääsee kärryille. Tietoverkkoasentaja. Tämä mainoslause kuuluu näin. Tietoverkkoasentajan ydinosaamista ovat tietoliikenneasennuksiin liittyvät työt valokuituverkoista langattomiin järjestelmiin. Tietoverkkoasentajan työtehtäviin kuuluu tietoverkkokaapelointityöt sekä verkkolaitteiden asennus- ja konfigurointitehtävät. Tietoverkkoasentaja voi toimia kameravalvonta- ja hälytinjärjestelmien asennustehtävissä. Opintoihin kuuluu myös kiinteistöjen antennijärjestelmät. Ja tässä tutkinnon osien nimet on tietoverkkokaapeloinnit, kulunvalvonta tai turvajärjestelmien asennus ja tietoverkkolaitteiden asennus. Tämmöisiä isoja paketteja. Ja opetus koostuu lähiopetuksesta, etäopetuksesta ja erilaisista projektitöistä. Meillä on sellainen kyberkeskusorganisaatio, joka ottaa vastaan asiakastöitä, kaiken näköisiä asiakastöitä. Tieto- ja viestintätekniikalla on niin laajalle levinnyt, että niitä on vähän hankala sillä lailla. Kaikki liittyy tietotekniikkaan, niin kaikki vähän niin kuin kuuluu enemmän tai vähemmän voi liittyä meille, mutta monesti ne on jotain laitevikoja tietokoneissa, konsoleissa, älypuhelimissa. Ja sitten ne voi olla sellaisia rakennustyyppisiä juttuja, eli jotain nettisivujen rakentamisia tehdään myöskin ihan nollasta lähtien. Tai sitten verkkosivujen päivityksiä. Sitten työsaleissa, mitä meillä on, siellä päästään työasemien ja palvelimien sisälle. Otetaan niitä, pistetään ne palasiksi ja kasataan uudelleen. Ja myöskin verkkoja luodaan itse ja verkkopalveluita. Eli meillä on siellä ihan omat verkot ja verkkolaitteistot, joiden kanssa voidaan tehdä vaikka mitä. Harjoittelujen sisällöt vaihtelee erittäin paljon työpaikkojen mukaan. Mulla on tuossa yksi pikku videoklippi lopussa, jos jää aikaa, mikä on aika äärimmäinen tapaus tuolta verkkopuolen jutuista. En yritä sillä pelottaa pois ihmisiä, vaan enemmänkin ottaa esille, kuinka vaihtelevia nämä työt on. Kirjoja meillä on hyvin harvoin oppimateriaalina. Mä en ole näissä ammatillisissa törmännyt aikoihin. Yhteisissä aineissa toki on kirjoja käytössä, mutta ammatillisissa ne ehtii vanhentua niin nopeasti meillä ja meillä ala päivittyy, uudistuu, muuttuu niin nopeasti, että kirjat on vähän huono lähde. Ja monesti käytetään verkosta löytyviä
dokumentaatioita laitteista ja järjestelmistä, ja ne on hyvin monesti englannin kielellä, kun uusimpia hakee, niitä ei löydy monesti suomen kielellä, ja siksi englannin kielen taito on aika tärkeä meidän alalla. Jos näitä kahta alaa vähän yrittää erotella, niin tietoverkkoasentajilla käsillä tekeminen korostuu. Siellä tehdään huomattavasti enemmän käsillä. IT-tukihenkilöillä asiakaspalvelu ja tietokoneohjelmilla ja tietojärjestelmillä tekeminen on isossa roolissa. IT-tukihenkilöissä varsinkin voisi sanoa, että sellainen epäsosiaalinen tietokoneelle vetäytyvä tyyppi, ei tämmöinen klassinen, se ei ole ollenkaan hyvä, kun se on asiakaspalvelutyötä, vaan nimenomaan pitää olla hyvä kohtaamaan ihmisiä ja ymmärtämään, mitä ihmiset tarkoittavat, ja myöskin puhumaan sellaisten ihmisten, myöskin sellaisten ihmisten kieltä, jotka eivät tietokoneiden tätä termistöä niin ymmärrä, ja tehdä heille käyttöohjeita monesti ja opastuksia ja ihan koulutuksiakin. Ja ainakin IT-tukihenkilössä ole semmoinen tärkeä piirre sitten on, mitä, minkälaiset opiskelijat menestyvät. Meillä on sellaiset, jotka haluaa oppia uusia juttuja, ovat innoissaan opettelemassa uusia laitteita, ohjelmistoja, tietojärjestelmiä. Niitä tulee melkein joka päivä joku uusi. Ja jos ei muuta, niin meillä ainakin oppii oppimaan nopeasti käyttää uusia järjestelmiä, ja niitä ei varmastikaan pelkää ainakaan tutkinnon jälkeen opetella uusia teknisiä uusia tapoja tehdä asioita tietokoneella. Minulta voi kysyä myöskin myöhemmin lisää, mutta myöskin tosiaan tässähän nyt on aikaa vähän kyselyihin, ja meillä on hyvin aikaa, voisin näyttää tuon videon korkeatasoisista asennustehtävistä. Mä heitin sen äsken YouTubeen, ja YouTube ilmoitti, että tekijäoikeuksien vuoksi äänet tiputetaan pois, ja se on ihan ok. Se oli tekijäoikeuksien alaista ääntä, mitä oli tehty. Eli tässä on opiskelija harjoittelemassa. Pitää jakaa tuo uusiksi. Koska se hyppää eri ikkunaan. Ja jaetaan koko näyttö. Toivottavasti, nyt meni onkin mainoksen juttu. No niin. On sinne tullut äänetkin näemme, mutta se katkeaa jossakin vaiheessa tekijäoikeuksien vuoksi. Mutta tässä näkyy työharjoittelija duunia Eltelillä tämmöisenä kauniina keväisenä räntäsadepäivänä. Ivalossa taisi olla tämä, joku saattaa tunnistaakin seutuja. Joka tapauksessa Inarin kunnan alueella, muistaakseni ihan Ivalossa. Ja en yritä pelottaa ketään pois, mutta tässä oli sen verran näyttävät maisemat harjoittelijalla, että piti heittää tästä video. Harvoin pääsee tuollaisiin paikkoihin. Voi siellä itseltäkin nämä kyllä tekemään. Mä sanoisin vielä tuosta meidän harjoittelupaikasta, että vaikka mä tuossa mainoslausessa oli, että IT-tukihenkilö työskentelee organisaation tietohallinnossa, niin se on hieman suppeasti sanottu. Aika monesti meillä myöskin mennään harjoitteluja ihan töihinkin kaupan alalle, eli myymään tietotekniikkaa tai tietoteknisiä järjestelmiä. Ei pelkästään olla organisaation tietotekniikasta vastata. Viime viikolla soitteli Gigantista esimerkiksi työntekijä, halusi meiltä harjoittelijoita sinne tekemään ihan asennustöitä ja myöskin asiakaspalvelua. Että se on aika iso osa meidän työstä myöskin tuo kaupallinen ala. Ja tosiaan tietoverkkoasentajilla on tämä työ lähempänä sähkömiehen työtä. Siellä on sähköasennusasioita käydään paljon läpi, että IT-tukihenkilöllä ei niinkään, vaan
tehdään niillä ihan tietokoneella ne jutut suurimmaksi osaksi. Työllistyminen on hyvin laaja-alaista. Ei ole mitään semmoista yksittäistä tahoa. Töitä on hirveän paljon, mutta työpaikkoja, jotka on pelkästään tieto- ja viestintätekniikan työpaikkoja, niin IT-tuessa on aika vähän. Monesti sitä tehdään sen verran pienissä organisaatioissa, että sitä ollaan osittain siellä IT-tukihenkilönä, osittain tehdään muuta, esimerkiksi myyntityötä. Ja taas sitten tuossa tietoverkkoasennustyössä, niin missä tuo video oli esimerkki, niin on sitten vähän isompia työnantajia, niin kuin esimerkiksi Eltel ja muut tällaiset. Tietoverkko, kaapelo ja yritykset. Joo. Onko kysymyksiä? Mikäli ei kysymyksiä, voi heittää tosiaan sinne viestikenttäänkin vielä. Niin kiitetäänkö Jonnea hyvin kattavasta, mukavasta esittelystä ja uhkaavanlaisista kuviosta ja videoista vielä kaiken lisäksi. Yes. Mutta niin kiitos Jonne tosiaan paljon. Ja vielä kerran kaikille tietenkin tiedoksi, että tämä nauhoitetaan tämä lähetys tai nämä esittelyt, että näihin voi sitten tosiaan palata vielä jälkeenkin päin. Ja sieltä linkistä aina pääsee tähän uudestaan ja tarkastelemaan niitä mitä se Jonne esimerkiksi sanoi. Eli voi sitten esittää tätä ja tarkistaa sieltä. Mutta tosiaan meillä seuraavaksi niin esittelyvuorossa media-alaa ja siellä meillä on osaamisalan vastaava Jorma Vierelä, joka tulee nyt meille esittämään. Ja Jorma on siellä linjoilla ja ottaa kopiin, niin minä otan pois tuon Jonnen esityksen nyt sitten. No niin, hyvää iltapäivää. No. Päivää. Laitan tuosta ihan ikioman esityksen. Noin. Näkyyhän se siellä. Toivon niin. Eli tämä virallinen nimi tässä on media-alan ja kuvallisen ilmaisun perustutkinto audiovisuaalisen viestinnän osaamisala ja tutkintonimikin on mediapalvelujen toteuttaja. Eli tässä tämän saman perustutkinnon allehan kuuluu toisena tuo kuvallinen ilmaisu, joka teille tulee sitten vähän myöhemmin esiteltäväksi, muistaakseni joskus toukokuun alkupuolella. Jos mennään suoraan tuohon opintojen koostumukseen, niin kuin tuolla tietotekniikkapuolellakin ja kaikilla muillakin puolella on tietysti tuo yhteisten tutkinnon osien opinnot 35 osaamispistettä, mutta mä käsittelen tässä pelkästään ammatillisia opintoja. Eli pakolliset ammatilliset opinnot on 45 osaamispistettä. Siellä on 3 eri tutkinnon osaa. Tuossa mediamateriaalin tekeminen, media-alalla toimiminen ja audiovisuaalinen tuotanto. Ja tämmöisenä kauniina pyrkimyksenä meillä on se, että nämä pakolliset tutkinnon osat opiskeltaisiin ensimmäisen opiskeluvuoden aikana sillä tavalla, että saataisiin sitä perustaa sinne ja saataisiin semmoista tietynlaista pohjaa niille ammatillisille aineille ja tekemisille, mitä tulee sitten jatkossa. Ja se, mitä tuolla sitten opiskellaan, niin oikeastaan tässä lainissa näkyy se mitä siellä on. Eli siellä on videoa, ääntä, valokuvaus, julkaisutuotanto ja verkkojulkaisun perusteet. Eli täällä noiden asioiden äärellä ollaan se 45 osaamispistettä. Ensimmäisen vuoden kaikki ammatilliset opinnot ovat siellä. Ja sitten
siinä jatkossa sitten meille tulee esille tämmöiset valinnaiset tutkinnon osat, joita on 90 osaamispistettä. Eli laajennetaan sitä ammattitaitoa. Ja meillä oppilaitoksessa tarjotaan valinnaisia tutkinnon osia siten, että ne sisältävät tietysti nuo edellä mainitut videon, äänen, valokuvauksen, julkaisutuotannon ja verkkojulkaisun vähän kehittyneempää puolta. Ja sen lisäksi tapahtumatuotannon opintoja. Tapahtumatuotanto tarkoittaa esimerkiksi lavatekniikkaa, valaisua, äänentoistoa, vaikka rock-konsertissa tai teatterissa tai jossakin vähän pienemmässäkin tapahtumassa. Eli luodaan puitteet sille tapahtumalle. No sitten lisäksi siis näiden lisäksi tai jopa korvaten osin näitä valinnaisia tutkinnon osia voidaan suorittaa tuolla kuvallisen ilmaisun puolella, eli kun me kuulutaan samaan perustutkintoon, niin se on aika mutkatonta se surffaaminen näiden kahden osaamisalan välillä. Tietysti opetussuunnitelman mukaisesti pystytään myös toisilta osastoilta. Että aiemmin on ainakin ollut esimerkiksi tuossa, mitä Jonne tuossa äsken esitteli, niin siellä on ollut semmoinen pelituotanto, jota sitten on jotkut meidän opiskelijat, ei kovin moni, mutta jotkut ovat käyneet. Ja noihin voi ottaa vaikka kokkiopintoja, se on hyvää osaamista tulevaisuutta varten. Siis tässä on ne ammatilliset tutkinnon osat kaikkinensa, 135 osaamispistettä jakautuen tuolla tavalla. Ensimmäinen vuosi opiskellaan perusteita ja siitä eteenpäin sitten valinnaisia tutkinnon osia. Sitten varsinkin näitä valinnaisia tutkinnon osia hyvinkin monet opiskelijat suorittavat työpaikalla tapahtuvan oppimisen yhteydessä, eli tämmöisessä teolyhennelmässä. Eli sitten jos löytyy työpaikka, joka on kyllin syvällisesti paneutunut johonkin tiettyyn asiaan, niin tässä tapauksessa voidaan tehdä jopa sillä lailla, että jätetään joku koululla tarjottava tutkinnon osa pois ja opiskelija suorittaa jonkun opetussuunnitelman sisältävän tutkinnon osan ihan puhtaasti sitten työssä oppimalla. Tämähän tietysti tarkoittaa hyvinkin usein sitä, että se työpaikka on aika spesifi, eli siellä on esimerkiksi verkkotuotantoja tai valokuvausta tai videostriimausta esimerkiksi tai jotain tämän tyyppistä, jolloin se on niin kuin riittävän kattavasti kulkee sen OPSin vaatimusten mukaisesti. Ja silloin oppilaitoksessa tarjottava valinnainen tutkinnon osa, joka liittyy johonkin muuhun asiaan, niin voidaan jättää pois ja korvata se tuolla työpaikalla tapahtuvan oppimisen yhteydessä tapahtuvalla oppimisella. No sitten jos työpaikkoja, harjoittelupaikkoja, eli teopaikkoja katsellaan, niin täällä on tämmöisiä esimerkkejä, jotka on toteutunut, tapahtumajärjestäjät. Paikallinen Eventworks on esimerkiksi hyvinkin hyvä työssäoppimispaikkojen järjestäjä. Sitten tietysti teatterit, no nythän Kemistä on teatteri aika lailla huonossa jamassa, toivon mukaan säilyy kuitenkin jollakin tasolla siellä, mutta tässä lähettyville esimerkiksi Rovaniemen teatterissa, Oulun teatterissa, Lahdessa on tänä vuonna ollut Sibelius-talolla meidän opiskelijoita. No sitten tietysti mediayhtiöt, eli täällä paikalliset mediayhtiöt, Yle esimerkiksi, siellä on työssäoppijoita ja onpahan siellä pari meidän entistä oppilastakin töissä. Urheiluseurat, nykyään urheiluseurojen tämmöinen mediapuoli, sanotaan tuolta vähän korkeammalta tasolta toisesta divisioonasta ihan tuonne mestaritasoon saakka, niin heillä on yleensä ihan omat media-ihmiset, jotka tuottavat esimerkiksi
someen tai omille nettisivuille audiovisuaalista tuotteita. Videoita, haastatteluita, mainoksia ja tämmöistä. Oppilaitosten viestintäorganisaatio, tietysti Lappeellakin on oma viestintäorganisaatio. Rovaniemellä Oulussa on omat viestintäorganisaatiot, joissa meidän opiskelijat voivat olla mukana. Sitten tietysti julkishallinto, kunnat ja tällaiset niin ottavat mielellään. Sitten tuosta niin työssäoppimispaikkojen, meitä hyvin usein kysellään, että löytyisikö työssäoppijaa johonkin firmaan, joka tarvitsisi vaikka esimerkiksi päivityksiä verkkosivuihin tai muihin sellaisiin. Mutta aina se ongelma on se, että kun silloin kun mennään koulutussopimuksella työssäoppimaan jollekin työpaikalle, niin siellä pitäisi olla joku ammattitaitoinen ohjaaja, joka ohjaisi ja arvioisi sitten tämän opiskelijan tekemistä. Ja aika harvoin sitten siellä on, että jos siellä on joku sellainen henkilö, joka sen homman hallitsee, niin se sitten tekee sen myös. Eli tämä koskee aika tuommoisia pieniä yrityksiä, joissa sitä tarvetta on valtavasti, mutta sitten ei oikein oppilaitos voi auttaa. Ollaan me tehty sellaisia niin kuin tilaustöitä, eli se mitä me tehdään ulospäin, niin tuommoisia verkkosivuja, niiden päivityksiä tehty tilaustöinä, jolloin se ohjaus tapahtuu täältä koululta oppilaitoksesta käsin. Siinä on kaikenlaista, mitä tehdään, suoratoistoa, kuvausta, videoita tehdään. Ja tämmöisiä. Sitten täällä oli yksi sellainen, tämä nyt on vähän irrallinen tähän tilanteeseen, mutta halusin tuoda sen esiin tähän, kun joku esitti kysymyksen aiemmin, että pystyykö yksittäisiä tutkinnon osia suorittamaan, niin kyllä pystyy. Eli tälläkin hetkellä meillä on esimerkiksi oppisopimuksella opiskelemassa eräs yrittäjäksi aikova ihminen, joka haluaa tietotaitoa esimerkiksi videon ja äänen tekemiseen, niin kyllä pystyy. Ja tällaisia yksittäisen tutkinnon osien suorittajia aina silloin tällöin ilmaantuu, ja mielellään me tietysti otetaan vastaan. Ja yleensä tietysti meidän toivomus on, että se tapahtuu lähiopetuksessa juuri siinä saman ryhmän kanssa, jossa muukin porukka opiskelee sitä samaa. Mutta jonkun verran semmoista hybridiäkin on käytetty, että on sekä lähiopetusta että sitten etäopetusta. Ja varsinkin oppisopimuksella niitä molempia käytetään. Oppilasmäärät meillä on, me otetaan vuosittain sisään 16-18 uutta opiskelijaa. Lähdetään sitten viemään heitä eteenpäin sillä tavalla, että tällä hetkellä meillä on, keväällähän se opiskelijamäärä on kaikista alhaisin, niin tällä hetkellä meillä on noin 40 opiskelijaa kirjoilla. No sitten opiskelu audiovisuaalisella alalla, niin se on ennen muuta käytännönläheistä, eli semmoinen pääperiaate on se, että tekemällä oppii. Että tietysti teoria on tärkeä, mutta varsinkin kun puhutaan teknisestä osaamisesta, niin kyllä tuo tekeminen on se, joka luo sen niin kuin pohjan sille ammattitaidolle. Eli tuommoinen perusteoria ja terminologia ovat toki tärkeitä asioita, mutta tekemällä oppii soveltamaan niitä asioita. Perusteoria ja terminologian kauttahan tietysti siinä, kun sen lisäksi tekee, niin oppii parhaimmillaan jopa ymmärtämään sen, että mitä tekee, joka on tietysti ammattitaidon näkökulmasta aika tärkeä asia. Kansainvälinen terminologia ja komentokieli. Jonne puhui tuossa jo aiemmin tuossa edellisessä esittelyssä siitä kansainvälisistä manuaaleista sun muista.
meilläkin hyvin vähän niitä kirjoja käytetään, mutta tietoa löytyy hirvittävä määrä ja silloin se kielitaito on hyväksi. Mutta tuollaisena vaatimuksena on tietysti tuo komentokielen osaaminen, jos monikameratuotannoissa on esimerkiksi mukana useammankielisiä ihmisiä, niin sieltä valitaan joku komentokieli ja jotta pysyy siinä mukana, niin sitä on väistämättä ymmärrettävä, mutta plussaa on, jos sitä osaa myös puhua. Sitten tuon opiskelun osalta me tehdään hyvin paljon ryhmätöitä. Tietyissä aineissa oikeastaan ei tehdä muuta kuin ryhmätöitä. Joku esimerkiksi tapahtumatuotannon rakentaminen on ryhmätyötä, samoin videotuotannot on hyvin usein ryhmätöitä. Tietokoneen ääressä kun tekee ja valokuvausta tekee, niin silloin pärjää yksinkin, mutta hyvin paljon me tehdään ryhmätöitä. Ja sitten se, että suuri osa harjoituksista tehdään koulun ulkopuolella, eli tarkoittaa sitä, että me pyritään siihen, että ne opiskelijat oppisivat ottamaan vastaan outoja ihmisiä oudoissa ympäristöissä, koska se on kuitenkin se tulevaisuuden työssä tärkeää. Tämä on yksi asia, mitä niin kuin oikeastaan koko 3 vuotta täytyy jollakin tasolla viedä eteenpäin, koska se on niin tärkeä osa ammattitaitoa. No sitten jos puhutaan noista hankinnoista, mitä meillä on. Meillä on määritelty hankinnat suurin piirtein tällä tavalla, että kirjoja ei tarvitse hankkia, mutta tuommoiset ammattitason kuulokkeet ja tallennustila täytyy olla. Tallennustila tietysti voi olla joku pilvitallennustila, mutta jos ajattelee sitä, että 3 vuoden ajalta kaikki työt kannattaa tietysti tallentaa omiin tallennustiloihin, niin siinä tarvii olla aika paljon, koska video esimerkiksi vie kyllä sitä tallennustilaa aika paljon, että tuommoinen, mitä tuolta verkosta ilmaisia, onko se nyt 15 gigaa esimerkiksi Google Driveissa, niin se ei kyllä ihan riitä. Kuulokkeet tietysti on sellaiset, että kun ne on henkilökohtaiset työvälineet, niin ne olisi hyvä, että sanotaan aina ensimmäisen vuosikurssin opiskelijoille, että viimeistään sitten joulupukille kannattaa toiveita esittää, jos ei muuten löydy. No minkälaisia opiskelijoita sitten? Tämmöisiä uteliaita, ahkeria ja rohkeita. Nämä on asioita, jotka liittyvät näihin audiovisuaalisen alan tuotantoihin ja ammattitaitoon. Uteliaisuus tietysti siinä mielessä, että sen semmoisena oheistuotteenahan tulee hyvin usein semmoinen uteliaisuus myös sitä tekemistä kohtaan ja sitä kautta oppiminen ja muu. Ahkeruus sillä tavalla, että kuitenkin osa työstä on hyvinkin fyysistä ja tietysti ahkeruutta voi olla muunkinlaista kuin fyysistä ahkeruutta, mutta että se osittain myös se fyysisyys noissa töissä, roudaaminen, rakentaminen, muu sellainen, niin tarvitaan myös semmoista. Ja rohkeutta ennen muuta sitten sosiaalisissa suhteissa, se on yksi tärkeä asia. Ja sitten tuommoista kuin luovuudesta, niin siitä ei ole myöskään niin kuin isoa haittaa alalla. Semmoinen. No sitten oppimisympäristöt, missä me toimitaan. Tietysti nämä kampuksella olevat tilat, eli siellä on musiikkitalo, TV-studio ja sitten tiettyjä yksilö- ja ryhmätyötiloja, tiloja, joissa tehdään. Sitten tarkennuksena se, että tämmöinen meidän väylän netti-TV toimii lähinnä tuon TV-studion ympärillä, jos siellä tuotetaan uutisia ja sitten tämmöisiä teemalähetyksiä viikoittain noin tunnin verran joka viikko. Ja
sitten tuohon Musataloon liittyen, Musatalon konsertit, varsinkin nyt keväällä on, siellä on opinnäytekonsertteja ja tällaisia, niin siellä on tietysti tekniikan rakentaminen, valojen rakentaminen ja sitten tuo suoratoisto eli striimaus. Ja sitten on tämmöisiä ulkopuolisia tuotantoja, eli tässä maaliskuun loppupuolella oltiin esimerkiksi tuossa Keminmaassa oli hiihtosuunnistuksen maailmanmestaruuskilpailut ja me oltiin siellä sitten erään tuotantoyhtiön apuna striimaamassa niitä maailmalle. Sellaiset on aina mielenkiintoisia juttuja ja se oli aika iso juttu vielä, että siellä oli parikymmentä meidän opiskelijaa erilaisissa tehtävissä kuin vaina ja äänittäjinä ja tällaisia hommina. No sitten mitä täältä syntyy, niin täältä saa hyvät valmiudet kehittyä paremmaksi ammattilaiseksi joko jatko-opinnoissa tai työelämässä. Missään tapauksessahan täältä ei niin kuin tule, no saattaa kyllä joskus tulee, mutta hyvin erikoistapauksissa ainoastaan täydellisiä ammattilaisia, mutta hyvät valmiudet kehittyä ammattilaiseksi joko opiskelemalla lisää tai työelämän kautta. Sitten tietysti mahdollisuudet jatko-opintoihin, tuommoiset normaalit ammattikorkeakoulu tai yliopisto. Ja sitten tämä, mitä me kovasti toivottaisiin, mahdollisuus monipuoliseen yrittäjyyteen, että me tarvitaan tälle alueelle tämän alan yrityksiä. Kiitoksia. Minulla ei tämän kummempaa ole. Olisiko teille jotain? Aika hiljasta on. Nyt voi ottaa puheenvuoron, jos haluaa kysymyksiä Jormalle vielä esittää. Meillä on hyvin tässä kyllä aikaakin. Meillä on mennyt joutuisasti tänä päivänä nämä alaesittelyt. Mutta jos ei, niin kiitän Jormaa. Kiitos Jorma. Tosi kattava. Kiitos. Hyvästä, mielenkiintoisesta esittelystä. Tuo media-ala on yleensä semmoinen, kiinnostaa varmasti kaikkea. Mutta kiitos tosiaan tämänpäiväisestä safarista ja mulla olevissa kamera eteenpäin. Me jatkamme ensi viikolla. Ja ensi viikolla on esittelyvuorossa puhtauspalveluala ja kiinteistöpalveluala. Eli ensi tiistaina taas ja kello 14.30. Tervetuloa linjoille. Ja tosiaan muistutan, että näitä tallenteita löytyy aina sitten tämän saman linkin takaa kaikki, mitä on tähän saakka tehty ja mitä tullaan tekemään. Mutta kiitos vielä ja oikein mukavaa päivää ja mukavaa työviikkoa kaikille. Heippa! Kiitos, heippa.